vaan helpompi. Huomio! Aikaa. Ei kato, kun minä katson sitä vasta kuviota, niin mä katson silmät. Joskus kato, kun nopeaa katsoo, niin äkkiä saattaa. Ei siihen on oma tyylisyys, mitä se tehdään. Nää ammatin lähes keskeltä. Sitten Oletko lopettanut? Joo. Lipasirroita. Onko meillä niitä kiinni? Läh. Hei, 1000 kiitos. Mutta se oli ihan vaan nyt tuuri. Sille vuonna se oli tuo rekyyli, mikä nyt on niin väkivaltainen tuo. Se mitä pääsi ampuun, niin pitää niin nauttia. On sanonut. Oletko lopettanut? Joo. Lipasirroita liikkuvat taakse. Jees, ja tyhjä laukaus tauluille. Ja kantoasento.